Olipa kerran ikääntyvä rouva, joka asui yksin maaseudun rauhassa. Oli kevät ja rouva olisi kovin halunnut tänäkin vuonna kylvää oman maan herkut kasvamaan. Peltojen kääntäminen ja muokkaaminen, vaikkakin pienten, oli kuitenkin jo liian kovaa työtä ikääntyvälle rouvalle. Rouvalla oli myös poika, joka ennen auttoikin äitiään näissä keväisissä töissä. Mutta nyt poika istui tuomiota vankilassa, joten hänestä ei enää apua ollut tähän työhön. Ikääntyvä rouva kirjoitti pojalleen kirjeen vankilaan. Rakas poikani, olen ollut viime aikoina hyvin suruissani, sillä pahasti näyttää siltä, etten saa kylvöä hoidettua tänä vuonna. Olen jo liian vanha kääntämään peltoa. Se on liian kova urakka minulle. Voi kumpa olisit täällä auttamassa minua. Kirjeen lähettämisestä meni vain muutama päivä, kun posti toi jo vastausta rouvalle. Hei äiti, älä missään nimessä koske siihen peltoon. Olen pahoillani, mutta mulla on kätkö siellä pellossa. En keksinyt muutakaan paikkaa ennen kuin tänne jouduin. Yritä jaksella, terveisin poikasi. Eikä tästä aikaakaan, kun poliisiautoja alkoi lipua pihamaalle. Pian pihalla olikin jos jonkinmoista autoa, pientä kaivuukonetta, poliiseja ja muita virkaa tekeviä. Kohta oli koko pelto myllätty useampaankin kertaan, mutta poliisit eivät tuntuneet löytävän sieltä mitään. Häiriön pahoitteluiden jälkeen koko konkkaronkka poistui tontilta jättäen hölmistyneen rouvan ihmettelemään tapahtunutta. Seuraavana päivänä saapui uusi kirje pojalta. Rakas äiti, nyt voit kylvää. Se on ainoa tapa, jolla sain pellon käännetyksi. Anteeksi, että jouduit kokemaan tuollaisen hässäkän. Tiedän, että se oli epätavallinen tapa hoitaa asia, mutta toivoin sen toimivan ja toimihan se. Toivottavasti saat hyvän sadon tänä vuonna, rakkaudella, poikasi.